Tarkkaa taas. Ja siitä. Ja pystyyn. Hyvä. Tulla. Ylös. Vielä yksi. Ylös. Vielä yksi. Anna tulla siitä vaan kahteen tuumaan nyt. Viimeinen nosto. Anna tulla, tulla, tulla. Ylös. Hyvä. Vittu, paras oli viime. Joo, aina potkii paremmin. Alemman tulee. Ja kato rauhoittu. Niin. Ja tuosta niin pian alha. No niin. Ja teet taas niin monta kuin mä sanon, perkelee. Ja. Töitä nyt siellä. Ja tuot siihen sen. Ja pystyyn. Ylös. Ja paina, pidä siinä. Ja alas. Pystyy, pystyy, pystyy. Ylös. Ja kerta vielä. Ja alas, anna tulla, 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 tulla. Ylös. No niin. Kiinni. Kiinni. Kaatu vähän tänne taakse. Kippas. Joo. 28. Mut tuli kolmonen käteen tosta. Joo. Nyt on vähän reenin makku. No niin. No niin, Sami, tsemppii sulle. Älä munata. No kaikki edellytykset, kun se itse säällä aina. No kikellis vittu, kun leipäkki on päällä. Ei tässä päällä. No se on päällä, kun laittaa kameroita, vaan nyt sä mietit nostamista. Anna tulla, Sami, siihen. Tuli äsken yhteen tuumaan, paita on ihan samalla tavalla, vittu. Se kun tulee rintaan, sitä ei tarvitse miettiä. Sama tatsi vaan siihen saa. Siinä on pohtu siihen. Tsäp! Suutuu. Paina nyt sitä! Tiukkaa vaan! Paina, painaa! Hyvä asento! Ja anna tulla! Siitä anna tulla, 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 alas, suoraan, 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 ylös, painaa! Siinä! Jes! Oli pysähdyksä. Ei, ehdottomasti 2 7 5 tiukempi paino.